historiaa. Ja ensin kuninkaan tielle. Hop, hop, hop! Tulee kylään pian suunnitelma mielessään. Elokuun lopussa sovitaan Espoon kartano perustetaan. Ei tehdään Espoosta kaupunki Juhana Erttua ehdottaa. Kuninkaan tietä on päivien taivaan Turusta Viipuriin. Kuninkaan tietä on tänne tultu Espoon maisemiin. Itse Kustaa Vaasan lähetti sana tuli uutisia kertomaan. Hevosen kenkä alapuolella.